Kaikki oikeastaan nämä olosuhteet, mitä tässä nyt ympärillä näkyy, niin on suurimmaksi osaksi saatu aikaan näillä talkoorahoilla, mitä näistä Kakkutukun myynneistä on tullut. Toi juoksuvolttirata on valmistunut ja Volttimontu on tulossa ja se on ollut tosi hauskaa ja siinä on ollut kiva tehdä tempuja. Joulun alla aika lyhyt aika näitä keksejä myydään ja joka vuosi meillä on ollut suurin piirtein sama ajankohta. Niin osallistuu kaikki meidän 500 jäsentä ja tietysti jäsenten vanhemmat ja perheet ja tosi hieno rutistus koko seuralta ja tietysti me motivoidaan heitä sitten sillä tavalla, että tänne myöskin ilmestyy näitä uusia olosuhteita ja telineitä ja välineitä. Sitten muista tossa, Kaari, tulee se vippi sieltä. Aattele se pallo tohon noin. Joo. Moi, mä oon Vilma. Ja siis mä oon myynyt noita karkkeja ja keksejä. Ne on mennyt tosi hyvin kaupaksi. Noin joka toinen on ostanut niitä. Ja mä oon myynyt niitä noin 100. Niitä keksejä ja karkkeja tulee itsekin maisteltua, niin tää voimistelu on sen verran hyvä harrastus, että siinä ne kalorit kuluu sitten hyvinkin nopeasti pois. Sitä ei kannata murehtia.